Rykkö se on helvetöä. Se on vielä täällä logo täynnä. Hyvää huomenta. Uuden vlogin parissa tänään on siistiä juttuja tulossa näitä Siposeen. Meillä on iso porukka messissä. Esimerkiksi Kingsillä tässä. Sitten meillä tulee Jussi, Tuukka, Noora. Kaikennäköisiä heppuja. Tästä tulee siistiä. Yo! What's up, man? Who are you? 10 seconds. Yes, videographer. Sparring show videographer. So yeah. Let's go. And why should people follow you? Because we're making epic content out here, you know how it is. Yeah. That's right. And I think pretty much we're gonna take this in English today, I think. Yeah. I reckon. Because you're doing in English, Jus is doing in English. Might as well. Yeah. Okay, eli tämän päivän juttu. Lähdetään Siposeen, meillä on siistiä proggista siellä. Meillä on mönkiä, snoukkaa, suksia. Meitä on lähes 3 kuvaajaa, sinne tulee yksi valokuvaaja ja kaikkea. Tästä tulee magia proggis. Nyt me ollaan hakemassa Jussia täältä Hertsikasta, missä se asuu. Me lähdetään tankkaa taas. Mun menee ihan itosti bensa, kun mä vaan ajelen ympäriinsä. Tämä on oikeesti ihan törkeä haipeis tästä. Mitä tästä päivästä tulee? Joten stay tuned. Nyt meidän toinen sankari tulee. Hello. Terve. Mitä äijä? Mitä äijä? Esittele itse. 10 sekuntia. Mitä 10 sä teet? Sekuntia. Kuka sä oot? Jussi Asikainen. Mä teen videoita videoiden tekemisestä. Se on helppoa. Se on hissipuhe. Ei mä. What's up? We're good? Good to see you again. Long time, man. Long time. Katsotaan siellä Sipossa. Let's go. We're gonna go to Sipo. It's like 10 acres of field. We got an ATV. We got snowboard skis, we got a bunch of people. I think we're like 5-6. It's gonna be awesome. We're gonna rip the ATV on a big field, take some snowboards. It's just gonna be awesome. It's gonna be, I swear it's gonna be. Bro, this steering wheel is the smoothest thing I've ever like touched. I can imagine. God damn. No niin, perillä ollaan viimeinkin Sipossa. Tällä leikitään. Meillä on koko tää mesta, et varmaan näy yhtään mitään. Koko tää on meillä käytös. Meillä on imme lessi tää paikalla. Tästä tulee ihan törkeä siisti. Tuolla kivaa ja let's go. Kimi! Yeah. How are your hands? Cold. Cold. I just told Kingsley that. You probably don't realize the cold until you've been like 10 minutes outside. Yeah, we got still like 3 hours to go. I'm not gonna have fingers anymore. Yeah, we're gonna survive. All right, you guys ready? Yeah. Woo! Don't push that yellow one. Okay. Don't play with that. Okay. That's the only instructions I got. Okay, and where's the brake? This is the brake. Oh, that's the brake. You have a brake as well there. Okay. But you won't need it. Okay. And if you turn to the left. Yeah. Give it a little pressure on the left side as well, so it won't flip over to the right side. Gotcha. Ja sit kun vetää ihan täysin, niin se on silleen, se voi vetää paikoillaan tälleen. That's crazy. Whoa. Holy smokes, it's legitimately burning. Ska jag ringa till den här killen? Jag kan göra det. Rykkös on helvetöä. Se on kajan täällä logo täynnä. Joo. Vi fick det nog liksom släkt nu med snö och så här. Borde inte vara någonting, men som brinner mer. Noni, moi. What did he say? Just confused. Confused? Yeah. No, det är skuggorna. Siinä on den här. Tänkkä på vad jag ska säga till Krista. Ja, du får ringa honom. Sen säger du ännu. Rämma honom. Cool up on your way. Should we just follow you now? Tehdään. Hommat vähän muuttu. Mönkiä meni paskaksi. Se sytty tulee. Joten nyt vedetään Volvolla.
mä käyn eka kokeilee, että miten se toimii täällä pellolla. Me vedetään varmaan sen perässä. Näitä sattuu. Paskat säkä. Yes, vámonos. Yeah, ready. What are those? That is some retro shit. Jussi, next time you go also. Oh heck no. I'm not gonna be able to stay. Yeah, I tried to find a stiga. A stiga? But I didn't find a stiga. Awesome! You can do stiga. How was it in the back seat? Stay off your safety system. Tuleeks lämmin, Jussi? Muuten on ihan ok, mutta varpaat on aivan jäässä. Siis kun mä aluksi sanoin, että ei täällä tunnu silleen niin kylmältä. Mut sit heti kun oli ollut 10 minuuttia niin ulkoa, niin aivan jäässä. Jep. Tää on oikeesti ihan hullu. Ja hito raskasta. Puhelkaa tätä hengitystä. Ihan vittu poikki. Mut ihan törkeä hauskaa. Hyvä porukka kasas, niin it's gonna be good. Oi. Kaatuksi? Ei, kun sä tossa vieressä. I think that's everything from around here. We're gonna pack it up. Thank you all. This is annoying when I can't see where I'm filming. I don't have the flip screen. Old school. But yeah. You should have taken the Sony A7S3. No, because I'm afraid it breaks and there goes $5,000. Bye. I have no idea what to say. I need to get the wine to the owner. Wine? Yeah, of landowner. Just like as a tank. And then we could go by my cousin's house again, see if someone's home and apologize for everything. That's that for today. Mennään ensi videossa. Tää oli vähän tämmönen sekakäyttökieli. Sekakäyttökieli vlogi. Onko se yhdyssana? Okay, nice to seeing you. Thanks, it was a pleasure. Yeah. We have to do this more often. Yeah, we'll come out with something. Let's schedule something like quickly. See ya.
Alright, see ya. It's time to say goodbye to Kingsley. Did you have fun? Ooh! Cool, yeah man, it was crazy. Just wait for the content, that's what I'm gonna say. Yeah. That's what I'm gonna say. What should we do next? Comment down below. You know what I'm comment down below. Such a YouTuber, such a YouTuber. Go check it out. I'll link everyone down below. Awesome. Nice to have you. Appreciate it, man. Alright. Stay take safe. Alright, you too, man. Alright, take care, man. Yeah. See ya. Eli, kiitos jokaiselle Jussille, Kingsleylle, Nooralle. Aimal tuli mestolle ihan vaan ottaa kuvia. Kiitos hänelle. Tuukka tuli mestoille näyttäytymään. Kiva nähdä sitäkin äijä, ollaan vaan juteltu IG:ssä sun muuta. Ihan törkeä siisti päivä. Ja onneksi mitään nyt ei tapahtunut kenellekään tossa mönkiä hommassa, että mä saan just viestiä, että venttiilin kannen mutterit on ollut löysiä ja sen takia siihen on päässyt niinku valuu jotain ulos, mikä on sit syttynyt tuleen. Mä laitan sen kuvan tähän näin, että mikä siinä on käynyt. Onneksi mitä ei käynyt, se olisi voinut räjähtää ihan milloin tahansa ja nyt saatiin se sammutettua lumella ja kuiskattua takas pihalle. Mulla on vaan vähän huono tsäkä näitä juttuja, mitä mä lainaan Kristereltä, että viimeksi kun oltiin Rukalla, niin mulla oli se Mersu. Siitkin meni vaihdelaatikko paskaksi, mutta sekin oli semmoinen asia, mille mä en voinut tehdä yhtään mitään. Se vaan niinku meni. Mä taidan olla lainaamatta tältä perheeltä yhtään mitään koskaan enää. Ja se on aika hyvä lopettaa tää vlogi. Peace out. Tää oli huikea päivä. Mä toivon, että näitä tällaisia juttuja tulee lisää, koska tällaista mä haluan tehdä. Muista tilaa kanava. Käy IG:ssä @kimi.elias. You know the deal. Peace out.